No niin, morjesta pöytään, morjesta pöytään. Tietokoneen operaatiota tänään. Mulla on tämmönen kunnon akvaariokotelo, as you can see, ehkä. Siihen tulee päivityksenä tämmönen uusi käytetty prosessori. Intelin i5-10600K, se on tällä hetkellä 10400F. On siihen hyvä parannus, on sopiva parannus. Sitten, en tiedä kuinka hyvin tuon lasin läpi näkyy tämmönen muusta jöhkele, ilmajäy tuossa noin, niin siihen tullaan tilalle tämmönen Thermalrightin 360 mm valmispaketti nestejäähy. Olisi tarkoitus sijoittaa se koteloon tänne. Sen pitäisi justiinsa mahtua. Videon aikaan selviää, mahtuuko se vai menikö se kuitenkin kattoonkin. Joo. Aloitetaan purkuprosessia. Mä palaan kohta asiaan, kun mä oon vähän purkanut näitä ja mittailla. Joo, no niin. Elikkä se on näytöohjain eestä pois tukirautoineen. Tääkin on tämmönen kivan kokoinen möhkäle. Tämänkin jälkeen vielä 10 senttiä syvyyssuunnassa tilalle jää näytöohjaimen koossa. Joo. Rossuja on eestä pois. Prosessori on vaihoinkin tuonne. Ja nyt niin mä rupeen irrottamaan ensin nämä pohjatuulettimet ja sitten nämä kylkituulettimet tässä samalla. Ja sitten availen tuon paketin ja mittaan en vielä mittanauhan kanssa katsoa, että justiinsa pitäisi hyvin mahtua sen tänne näin pystysuuntaan. Pitäisi. Niin kohtaan se selviää. Nyt käännyn näin päin, niin näette vähän mitä mä. Näette ehkä vähän mitä mä touhuan. Ja nämä kylkituulettimethan tässä on niin sanotusti reverse bladed, eli vaikka tuulettimen kehikko on tällä puolen, niin nämä tuulettimet ottaa ilmaa sisään. Eli lavat on käänteiset verrattuna normaaliin. Ja näissä tuulettimissa mulla hyvänä etuna myös, että nämä on semmonen setti, että nämä on niinku kiinni toisissaan yhdeltä sivulta ruuveilla, että kun mä otan tästä näitä irti, niin nämä ei lähde erillään tippumaan tosta mihinkään. Ja viimeisen ruuvin kohdalla vähän pitelen kiinni, ettei ne tuolta rysää ihan holtittomasti. Nuikkeesti. Mä tuon adapterijohdon irrotan nyt vaan tähän hätään. Elikkä nämä on siis täältä sivusta kiinni keskenään. Ja nämä on johdotettu niin, että tosta lähtee yksi adapterijohtosarja normituuletin liitännälle ja normivalon liitännälle. Joo, ne on semmoset. Laitamme ne tuohon. Sitten käännetään taas. Arvotaan katsojien kanssa yhdessä, että mahtuuko tää. Vai ei. On erittäin tyylikäs avausväline tälle paketille. On myös melkein terävä veitsi.
Se aukeaa melkein myös netisti. Muovit. No aina yhtä ihan enää tämmöiset paketoa. Noin. Niinpä siis samoin tehdään. No ikkästi. Sitten. Nyt vähän alkaa olla ruuhkainen tää pöytä tässä. Avataan itse laatikko. Jos osataan avata itse laatikko. No, niistä nyt. Noniin. Noin. Aukeshan se. Sieltä löytyy ensimmäisenä ohjekirja. Katsomme tarvittaessa. Tarvikelaatikko, josta löytyy sekä Intelin että AMD:n vermeet. Siellä on minigrippi pussissa. Tässä on merkitty 360, joka tarkoittaa tuota jäähdyttimen kokoa. Siellä on tuuletin splitteri. Jos ei halua niin sanottua daisy chain yhteyttä, joka on noissa valkoissakin tuulettimissa, joita äsken näytin, eli niistä lähtee vain yksi pio, joka jakautuu kahteen, niin tähän saa tuulettimet erilleen kiinni. Taidan käyttää tätä, tämä on itse asiassa kätevä. Sitten täältä löytyy lämpötahnaa. Mulla on aiempaa lämpötahnaa, mutta musta tuntuu, että mä testaan tätä tähän tällä kertaa. Sitä on hyvän kokoinen tubi. Sitten meiltä löytyy AMD-kiinnikkeet, jotka on punaisella värikoodilla eritelty, mutta me tarvitaan nämä Intelin kiinnikkeet, jotka on sinisellä väritty. Ja joihinkin kantoihin sitten menee taas nämä mustat korokkeet. Ja sitten on kiinnitysruuvit, jos laittaa tähän kotelon kattoon sen jäähdyttimen kiinni, kun tässä on tuulettimet valmiina kiinni, niin näillä käy sujuvasti, mutta minä koitan laittaa sen. Eikä hyvä näkyvyys. Minä koitan laittaa sen tänne pystyyn, joten tuo tarvitaan. Noita ei tarvita. Ne voidaan laittaa takaisin pussiin. Nuo vermeet tuon tuohon pöydälle, niin mä nuohon sitä. Sitten sieltä löytyy itse jäähdytin. No semmonen. No semmonen. Siinä on koko vertaus. Aiempi ilmajäähy, pelkkä torni ilman tuulettimia ja nestejäähy, joka tulee tilalle. Jäähtyykö hän? Vois kuvitella. Sittenpä. Laitetaan laatikko kiinni, jos se suostuu menemään. Ja pois edestä. Nuo tarvikkeet tuohon pöydän viereen. Sitten
Sitten arvon katsojat, jos itse joskus asentelette tämmöisiä, niin muistakaa, jos täällä on tämmöinen tarra tässä yleisesti jäyn pohjassa, ja se on hyvä irrottaa. Se on kiva huomata sitten, ei onneksi itsellä ole näin käynyt, mutta se on kiva huomata, kun toi muovi ei kauheasti sitä lämpöä johda, se vähän eristää sitä. Katso, että mulla on hyvä jäyti ja miten prosessorin lämmöt on sodassa niin kuin lievässä rasituksessa. Muistakaa ottaa tuo pois. Sitten. Tämähän pitäisi asentaa sitten vielä niin, että letkut alaspäin, että tässä on nyt sitten se mysteeri myös, että riittääkö tuo letkujen pituus sitten tuonne prosessorin kannalle. Nämähän on aika jäykät nämä letkut tässä myös niin ikään. Siinä on tuommoiset konpidikettäkin, mutta ensin nyt arvotaan se, että mahtuuko tää tänne sivuun. Sillain netisti. Tähän. Vähän on olevinaan ahdas. Vähän sen sinne saa. Ja letkut riittää tosta ihan sujuvasti prosessorikannalla. Yrittäen näytön ohjaimen toki, mutta joo. Eipä siinä. Mä rupeen asentelemaan noita kiintosrautoja, irrottamaan nuo pohjatuulettimet haitoilta. Otetaan kohta. No niin, arvon katse. Tässä sitten tuli semmoisen havainnon eteen, totta kai, että nämä tuulettimethan näin päin puhaltaisi ilmaa kotelosta pois tämän radiaattorin läpi. Mä ensin ajattelin, että mä käännän ne vaan niin sanotusti tänne ulkopuolelle. Sitten mä totesin, että niin. Sitten kun mulla on tuossa 3 kotelotuuletinta tuossa alhaalla kiinni, letkuilla ei riitä taipumavaraa. Ja mä en halua laittaa näitä letkuja tonne ylös. Se on ok tehdä niinkin, mutta mä mieluummin laitan ne tonne alas. Näissä on aina jonkun verran ilmaa, nämä ei ole täysin ilmattuja ikinä. Joten se ilma on parempi, että jää tänne ylös siten, että se ei ole noissa letkulähdöissä. Se ei pidä semmoista erikoista ääntä. Joten mä nyt sitten myös teen samassa niin, että mä nämä jäyn mukana tulleet tuulettimet irrotan tästä ja laitan nämä tilalle, jolloinka nämä tulee tähän samaan puoleen nämä tuulettimet. Ainoa ero on se, että se on lähinnä esteettisesti kauniimpi. Ja sitten joko mä laitan ne samat tuulettimet, mitkä mä otin tästä pohjasta irti, niin takas tuohon pohjaan. Tai sitten mä laitan ja annan noiden 2 kattotuulettimen vaan olla tuolla. Tai sitten mä laitan nuo kattoon tai pohjaan, niin kuin 3. Otan nuo 2 pois, annan tuon takimaisin vielä olla lisänä. Joo. Avaan tässä nyt nämä tuulettimet. No niin, sitten vielä yhdistetään tämmöisen adapterikaapelin näihin, joka on näin Fantexin tuulettimiin. Taisi olla. Tässä näkyy heidän oma liitin, joka haarautuu perustuuletin liitäntään 4-pinniseen
ja sitten erikoisempaan RGB-liittimeen ja sitten vakio RGB-liittimeen. Tällä saamme siis tuulettimille signaalin, jota voi hallita emolemin kautta ja valojenhallinta tätä kautta. Joo. Se napsautetaan vaan tohon kiinni. Au. Terävä peltikulma. Noin. Sitten tämän koko komeuden asentaminen koteloon voi alkaa. Jos se vaan mahtuu. Mahtuu. Siihen mahtuu. Laskemme tuon tuohon. Laskemme johdot tuohon. Tuomme ruuvin numero 1. Laitamme sen suht keskivaiheelle kiinni. Ja toisen höllästi pitämään sitä paikoillaan. Jälkeen katsomme mihin suuntaan meillä on pelivaraa. Ylöspäin. Hyvin on pelivaraa ylöspäin. Ainoa vaan, että jos mä tän tästä siirrän nyt tuohon ihan ylös, niin sitten mä en saa noita ihan ylimpiä ruuvin kohtia kiinni. Mä annan sen olla tossa. Tässä täytyy aina muistaa, että tuo jäähdytin on kuitenkin vähän korkeampi kuin se 360 milliä. Että tää oli sen 396 milliä. Kaikkineen korkea, joten se vähän vaikuttaa siihen, että ruuvipisteet ei täsmää kaikki. Mutta tämmöisen kohdalla riittää oikeastaan se, että ne saa kiinni siten, että ei tarvitse olla ihan joka nurkasta tai niin kuin joka kohdasta. Että jos tän olisi tuohon kattoon asentanut, niin varmaan olisi helpompi saada kaikki nuo kiinni, mutta minä olen erilainen nuori, minä laitan ne näin. Ei tässä oikeastaan jää kuin 4 ruuvin kohtaa justiinsa sillain peittoon, että jos en ottaisi poraa kauniiseen käteeni, niin en saisi noita mitenkään päin. Mitenkään päin kaikkia kiinni, joten päätän olla poraamatta tätä koteloa. Tää on ihan hyvä kotelo. Tää on Blackstormin
Artemis A711G valkoisena. Tämä on tämmönen tosiaan niin sanottu akvaariokotelo, eli täällä oimalevyn takana on tila virtalähteelle ja kiintolevykehikolle ja kaapelihallintatilahan on se joku 9 senttiä sitten niin kuin näillä tietämin kaikkineen, ja tähän mahtuu 420 milliä pitkä näytön ohjain, 160 milliä korkea tuo prosessorin ilmajäähdytin, joka mulla olikin tässä aiemmin, ja sitten tuo 360 milliset jäähdyttimet mahtuu alas sivulle ja kattoon, ja 280 menee myös kattoon ja alas. 120 millinen tuuletin paikka takana on liukumavaraa säätää sitä, ja 140 tuulettimia menee 2 kattoon ja pohjaan, ja muualle menee, tai sitten taakse menee 120 ja kattoon, kylkeen ja pohjaan menee myös 320 tuuletinta, jos haluaa kaikki paikat täyttää. Joo. Se olisi siinä se jäähdytin aseteltu. Nyt nämä johdot tuolta vetästään taakse. Niin näppärästi tuolta ylhäältä lähes huomaamattomasti. Ja se riittää, että se on lähes huomaamattomasti. Ja itse asiassa tuolta välistä ujutetaan tuo tuuletinliitin jo valmiiksi paikalleen. Tuohon noin. Elikkä prosessorin lämpötilat ohjaa nyt näitä tuulettimia, jonka mukaan tämä kone imasee sitten ilmaa tuolta, kun nesteet lämpiää ja niin poispäin. Yes. Sitten päästäänkin tämän pumpun kimppuun. Tässä onkin kivan pitkä kaapeli. Jota mun on valitettavasti vähän ehkä vielä haarotetaan lisää tästä, koska nämä valopivot menee tuonne emolivyn taakse ja tämä tulee tuohon kohtaan kiinni. Siinä on vesijäyn pumpun paikka. Yes. Seuraavaksi asennetaan toi pumppu. Korvataan tää uusi lämpötahna. Toivotaan, ettei tehdä hirveätä sotkua. Tähän nimittäin sotkee ihan luovasti. Tämä on niinku olevinaan hirveän ruutallinen, mutta sitten sieltä jotain tulisi. Hallo? Aika jäykkää tavaraa.
tykkään tehdä tämmöisen X-muodostelman tänne. On tosissaan olevinaan niin kuin todella jäykkää tavaraa tämä. No, se toivottavasti riittää. Eli jos mä huomaan lämpöön kanssa jotain tässä, niin mä putsaan nämä tahnat ja vaihan ne vanhaan kunnon Arcticin MX4. Tätä on käyttänyt aiemmin. Ajattelin, että nyt testataan tämä Thermalrightein TF7. Tuntuu, että tätä on niinku ihan olevinaan kauhean ruutallinen tätä tavaraa, mutta sitten tuntuu, että se tuo verran. Nimittäin kun tässä on vielä tuohon asti tavaraa ja tuo tähän asti tätä ruutaa on näin pitkällä. Ja tuohon on laitettu just tarpeeksi isommallekin prosessorille. Sitten otetaanpa näitä pidikkeitä vaikka vähän pois tästä ensin, niin saadaan letkuihin vähän ehkä taipuvuutta. Sitten ei pidä missään nimessä unohtaa tätä. Ja sitten tämä menisi niin kuin näin päin on sitten niin kuin valmistajan logo oikein päin. Tehdään nyt sitten näin. Joo. No niin. Se olisi siinä se paketti. Mä tähän kaapelihallinnan tähän koneeseen tein aiemmin uusiksi. Pari kuukautta sitten ehkä taisi olla. Tajusin tuossa äsken, että nämä 2 tuuletinta täällä katossa, niin niiden johdothan mä olen vetänyt tosta sillä kun emolevy on ollut irti. Mä olen putsannut tämän kotelon sieltä emolevyn takaakin, joten ne piuhathan menee tämän emolevyn ja niin sanotun emolevykelkan välissä. Joten mä en ole kattotuulettimelle tehnyt nyt yhtään mitään. Eli mä laitoin tähän takaisin nämä 3 Deep Coolin tuuletinta tänne pohjalle, mitkä silloin oli. Oli pieniä haastavuuksia saada tää blokki, että tää tarraa nuo ruuvit tonne kiinnikkeisiin. Sain sen lopulta ja koska se jäimin mukana ollut tahna oli niin kovettunutta ja valmiiksi ja mä olin sitä Arcticin MX4 olemassa vielä ja sitäkin jäi vielä, mä vaihdoin sen takia sen tahnan siihen, koska mä jouduin muutenkin vaihtaa sen, kun tuo lipsu tuo blokki siitä prosessorin päältä. Silloin on hyvä vaihtaa, ettei sinne jää ilmataskuja sen tahnan väliin. Joo. Täällä hyvin mahtui tää tuuletin justiin vielä tähän. Että tuo letku on tossa vähän tavallaan kiinni tuossa tuulettimessa, mutta se ei ole mitenkään, se ei ole liian jyrkässä kulmassa lähdössä tuolta jäähdyttimeltä, koska siinä on semmoset metalliset holkit siinä letkujen päässä ensin, niin se ei tuo mitään ongelmia siihen. Ne menee näppärästi täältä näytön ohjaimen takaa, siellä on liikkumavara niillä letkuilla. Ja tässäkin niin ihan siis joku 0,5 milli korkeintaan jäi tänne varaa tämän sisemmän muistikamman ja tämän näiden letkujen välillä. Yes. Sitten laitoin nämä pidikkeet, mitkä tulikin tuossa mukana, niin tohon ja tuohon ja sitten tänne alle.
niin se pitää ne niin sanotusti muodossaan. Tässähän nyt on sitten se, että kun nuo letkut lähtee tuolta alhaalta, niin ne risteää tässä kohtaa, mutta se on sen verran huomaamaton, että mä en siitä itse murehdi. Se peittää kivasti vähän USP 3 piuhaa tuosta ja 24 pinnistä piuhaa tuosta. Ja kaapelit vedin taakse uudestaan nippuun. Ei ole ihan niin nätin näköinen kuin aiemmin. Ei onneksi paina yhtään tää kotona. Kaikkineen. Niin näin menee tässä. Vähän menee tälleen siksakkiin täältä nää pari johtoa. Ne jää piiloon. Mua ei häiritse. Virtalähteenhän mä jouduin kanssa irrottamaan, että mä sain ne pohjatuolettimet irti, taisin aiemmin mainita, en ole ihan varma. No nytkin tein sitten, niin asensin nuo pohjatuulettimet ensin. Sitten laitoin virtalähteen paikalle, kun olin kaikkien tuulettimien ja vesipumpun johdot vetänyt tälle puolelle, mitä tarvii. Niputtanut ne tänne tämmöisellä kivalla velcro-nauhalla. Säästää hermoja, kun ei tarvitse katkoa nippusiteitä. Nuo on huomattavasti yksinkertaisemmat ja monikertakäyttöiset. Ja niin. Siinäpä oikeastaan se. Opiot täytyy katsoa tuolta, että ne sitten ei jää väliin siinä kohtaa, kun laittaa tuon sivupelin kiinni. Sen aikaa ei ole ihan vielä, koska ensin testaus, mutta sitten kun tämä video on julki, niin mä kirjoitan kommentteihin, tuliko mitään, tai kirjoitan sinne kommenttiin tai videon kuvaukseen, että tuliko mitään hämminkiä, jos tuli niin mitä ja miten korjasin. Joo, se on nyt testausta vaille. Mä rupean testailemaan ja näin poispäin. Niin kiitos. Katsellaan. Se on